ei tarvinnut itellä katsoa striimistä. Sky-temppeli, nice. Joo, Sky-temppeli. Tätä mä en oo vissiin vielä nähnyt tänään. Ei oo tullut. Nyt on Best of 3, niin mä en nyt ei keretty nähdä sitä, jep, että jep. Tota... Siellä oltiin fiksuja, nyt ne saa Rehkarin tai Limingin. Vastustajat joutuu valitsemaan, kumman ne luovuttaa. Ne luovuttaa Limingin. Mä oon yllättynyt, jos ei Limingin ole ensimmäinen pikki. Niin minäkin. Siellähän se tulee. Yllätys. Nyt vastustajan kannattaa vaan pikkaa kova tankkia. Chakar. Tulee Chakar Diablo. Joo. Joo, eikö ne pelannut äskenkin Chakar Diablo noin saman? Mut siinä on kaksi vitun kovaa heroa. Taisko sit Chakarilla toisella puolella? Kummin päin se olikaan? Ei kyllä Chakar oli... Joo, Chakar ei itseasiassa ollut UK-joukkuessa viime. Eli hintahtavissa. Ja Pumaksa on ollut paljon sitä mieltä, että Chakar on huono hero. Chakar on tämän hetken sitä mieltä paras ollut. Kaikista mapeista. Et sä ikinä sitä halua samaa tiimiä, missä sä ite pelaat. En niin. Ja tuli Greymane. Tulisiko jotain burstia? Eikö niillä bannit? Bannit on tulossa. Bannii Kaelthaksen tai Jaina ja pikkaa toisen. No mut en oo kyllä oo pikkaamassa Drunken Pandas. Varmaan toista makee kuitenkaan. Ei suotta bannii sellaista. Mieluummin bannis vaikka se Falstadin, mikä pystyy rikkomaan kokonaan Diablo Chakar -kompon. Niinpä. Niin se on aika voimakas toi Diablo Chakar. On ja sitten myös se, että se on todella hyvä Sky Templeissä. Kaupan päälle niinku. Niin trallinkin ei bännäs aikaisemmin pois. Jos näin sitten ite pikkas sitä Falstadia. Niin niitten kannattais pikata nyt. Tai oikeastaan Drunken Pandojen kannattais pikata Falstadia. Sieltä lähti supporttia pois. Moraalisia vastaan ei vissiin haluta pelata. No ei varmaan. Mikä inottava kyllä. Se on rasittava hero niinku suoraan sanoen. Koko drafti pitäisi sit suunnitella moraalisia varten. Nyt pitäisi melkein pappia nappaa se Falstadi pois sieltä. Niin olis tehän sijoittaa. Koska ei oo enää banneja, niin... Ja nyt... Ei oo. Falstadi sopis niille ja se on vahva tässä mapissa ja se pystyy kusee koko niitten kompon. Ja mä en oikeastaan näe mitään syytä, miksei sitä pikattais. Niin ei muuten varasta tuon Jyken Greymanen. No Jyke pelaa Pandella. Älkää Reinori ottako, hyvät miehet. Hehehe. Otitte sitten Reinorin se Falstadin sijaan. Kuuntelee Pumaksin sanaa. Mä en sanonut mitään. No, sieltä se tuli se Falstadi. Se on Falstadi ihan... tuli sinne. No joo, mutta se on ihan MVP-pikki niinku tähän väliin. Hyvä mapissa plus hyvä vastustajien heroja vasta. Silloinhan se on ihan täysin win-win-pikki. On se, kun se pystyy resettaa tappelun. Kustilla ja kerää expoakin. Taitaa olla Panden pikki vielä tuo Falstad. Joo, liian todennäköisesti. Mä käyn kohta kysyyn, että minkä takia te pikkasitte Todennäköisesti se halus vaan se. Ja Lili tuli se. Nyt niillä on tupla panna. Ne luottaa näihin mustat silmät. Niin, se on totta. Se on totta. En tiedä, onko taas kumpikkaan vahvimmilla? Mä minäkin oon. Pandat. Mäkin sanoisin pandat, ihan vaan ton Falstadipikin takia, koska se on niin hyvä tässä mapissa ja se kusee koko pappien kombon.
yksi hero, mikä käytännössä pissii silmää koko vastustajoukkuetta heroja. Joo, saapi nähdä kumpi vie sitten ensimmäisen erän. Ensimmäisen erän. Niin, vihdoinkin päästiin sinne finaalivaiheeseen. Kyllä. Alright, alright. Mä jostain syystä on sitä mieltä, että papit niin kun on parempi. Toimii nopeasti. Todellakin. Porukka on oppinut. Mulla näkyy näköjään please avoid. Joo, mä laitan kohta näkyy. Okei, elikkäs. Finaaliin ollaan menossa. Jep. Tosin ei pelaajina, vaan ei katsojienkaan, vaan kommentaattoreina. Kommentaattorina, eli tossa on ensinnäkin toi kaavio, mitä me nyt ollaan pelattu, ja nyt lähdettiin finaalia pelaamaan, joka on Best of 3. Eli ensimmäisethän me mentiin sille, että yksi matsi pelkästään, siitä siirrettiin sitten finaaleihin. Finaalijoukkueet Drunken Pandas ja hintahtavat papit. Hintavat papit. Ja kirjoitti kyllä tuohon draftiin vähän erilailla tässä vaihteessa. Niin. Jep. Hintavat papit. Jep. Ei oo oikeastaan vielä alkaa minkäänlaista semmoista, että niinku vahvasti pelannut kummatkin. No itse asiassa niinku papithan on alkupeleissä tippu tonne alabränkettiin ja sit nousivat finaaliin. Ja tuota niin, muuten ne tippu muuten Sir Pumaksi. Joo, kyllä. Rankenpandaksilla on sille, että niillä on 3 voittoa takana, että ne on ollut niinku vahvoilla koko turnauksen ajan. Sai kostonsa silloin. Jep. Ja mielellään niin katsojille semmonen, että jakakaa. Ja luovatkaa. Jakakaa ja tykätkää ja katsokaa. Juurikin näin. Eiks näin? Juurikin näin. Ja sitten tämän peli, tämän finaalien jälkeen on tietysti tottakai sit se bonusroundi, mikä on se kaikista korkkaavin. Joka on sit mainitsemme. Pumaks pelaa yksin siellä. Jep. Toivottavasti en. No joo, täältä lähdetään. Joo. Elikkä Jyke pelaa Jenny ja Reinori, Exe, Takara, Joni Mammutti, Lili, Jeep Zero, Sleep Zero. Ja toisella ja puolella Pachapau. Sitten. Niin, toisella puolella pelaa sitten Valstai Panda. Auras pelaa Greymainillä, Stipe-mies pelaa Leamingi, Karasim Turbo, Yrikkä pelaa Muradinia. Ja tietenkin, niin tässä viime turneissakin on näkynyt kyllä samoja naamoja täällä, että täällä on edelleenkin menestyviä yksittäisiä henkilöjä myös täällä päässyt tälle kerralla vinaan. Punaiset lähtee heti viime iden tiiminä tänne, yrittävät räppää.
Ei kukaan tullut sen, ei pysty, ei saanut teräppiä. Nyt panda on tuolla 1-3 kohta yläpuolella. Joo. Et saaks ne purstattua sen alas vai? Aika heikoksi jäi. Ra, mikä on koomista? No? Näin hintavat papit varasti noitten pikit periaatteessa, kun ne on noin pandatiimi noi toinen ja sitten ne vastapuolen tiimi varasti niiltä molemmat pandat. Sitten maskotit katos. Varmaan ihan vittuilakseen. Ihan vittuilakseen teki. Todennäköisesti. Sekin voi olla ihan mahdollista. Mutta kun olevastaan kaks tää ylälanella, et saisiko ne jykenelas? Ei. Nyt tulee ensimmäiset temppelikki. Ylös ja keskelle. Täällä on ne pikkejä. Reynoli otti Give Me More. Niin on Lili, niin oikeesti ihan viksu valinta. Lili ei paljon kerralla hiilaa. Muuten ihan perustaletteja. No, Regemasteri näkyy nyt tuolla Jenillä. Saa globea kerättyä kuitenkin sen verran, että sehän käy tämmöinen tässä matissa. Sieltä tippuu Vellikin jo ylälaneelta. Jep. Ne puskee viksusti kolmella täältä ylhäältä. Alstaan jo muuten alhana Chakaraa vastaan. Ja sieltä tippukin jo Reinori. Tossa ei näköjään keskileinillä ei näköjään vaan kukaan oo, mutta... Näyttää sille, että Leamingin puolella on Blinkin puolella, että siellä on Power Hungry ja Dominance puolella. Niin. Ja tuli luultavasti Blinkkiä. Onko vahva puolella? Ne varmaan lähtee nyt haastaa tonne keskelle. Ja kerkes saada sen jo. Kerkes saada sen. Tää on myöhäistä. Chakara kävi poke vastaan. Niin. Ja sitten sen telemistä. Toi on kyllä, voi vaan sanoa suoraan, että tuo Chakara on kyllä alkupeleissä niin hyvä. Ihan ketä vastaan vaan pelaa, niin se pystyy puskemaan. Kyllä se on vahva. Alku- ja loppupelissä. Niin on kyllä aika vahva toi lane-pussu, kun Seni on ylhäällä ja Chakara alhaana, niin joutuu jatkuvasti olemaan useampi tyyppi niitä vastaan. Jep. Käydä tuolla laneella. Täällä käydään bossia vieressä. Niinhän onhan toi Jennykin aika vahva tuota Leamingia vastaan. On. Saa sitä sieltä. Eihän se Leaming saa mitään siihen aikaiseksi, kun se ryyppä. Enemmänkin hädässä vaan. Mitäs talentteja on pikattu sitten? Joo, ja Leamingin puillaan tohon Blinkkiin, et siellä on kalamit otettu nyt jo. Greymen johtanut fuulla koktailiin tähän mennessä. Kato, täällä kummatkin, ottaako kämpi? Lili tässä puillaan. Kininen on myöhässä, ja punainen otti jo. Blind aika hyvä tota Greymeniin vastaan ja sitten tota Karasiniikin. Ja myös Valstadin niin myös, että aika montaa helas koskee. Perinteinen taktiikka, että kämppi otetaan sitten kun alaneelle tulee tuo. Joo. Katsotaan, muralli aika heikoksi meni tonne sisälle. Aika syvälle se meni sitten. Selviikö? Kyllä selvis kuitenkin, joo. Seni kyllä pusahti sinne. Ehkä vähän huonommassa positionista sininen tiimi nyt, niin ne joutuu perääntymään. Nyt hevin on punainen niinku fokus yhteen vaan. Nätisti, nätisti. Nätisti. Toi oli nätti. Ehkä siellä on kovin viksua taistella tuossa pointin kohtaa tuolla alhana. Tässä pitää ehkä tulla vähän vetäytyä ulospäin sieltä ja positiona paremmin sinisille. Joo, totta. Ja mun mielestä niin hyvin niin punaiset teki sen, että niin
kaikki tappu, tai niinku fokussa sitä yhtä. Joo, niillä on hyvä kommunikaatio. Joo, et ei niinku... Ja nyt ne on level 10 jo, että... Joo, ei noin, ei... Puskemaan tai rankasemaan noita vielä entistä enemmän. Joo, ei ne niinku... Lili, katsotaan... Ei ainakaan päälle pysty tulemaan. Lilikään, et ei paljon hiilailemaan sitä ulkiin. Mä vähän huono semmos sen takia. Kuitenkin tuonne kämpille yrittävän haastaa noin. Joo, mielenkiintoista. Aika riskialtista, sanotaanko näin. Sieltä tulee punaisetkin pelaajat keskiin. Sakara on kuitenkin alhaana. Tää vaan sen varo, ettei ne tuppuun kääkkästä. Reinori kun muuten ylhäällä, että kyllä ne yrittää ottaa level 10. Kreimeni kyllä tulee. Mä tiesin, että tämä striimo piilomainnoita. Zenopi katso 2 kertaa putkin Kung Fu Panda Cell 3. Niinpä. Kreimeni sai kyllä napattua tuon Sakaraan. Hyvä mobility tuolla. Tai... Joo. Hyvä pikkaa targetteja toi Kreimeni. Se iskee niin paljon muutenkin siinä meleessä. Ja Muradin näköjään pelaa helvetin hyvin sille, että niinku ottaa kaikki hitit vastaan ja... Joo. Sit niinku viimeisillään hyppy pois. No niin, sähän noi toinenkin tiimi level 10. Vihdyä viimein. Joo, se Reinori otti tuota ylhäältä. Täällä on jo 2 leveliä eroa. My magic flows through. Täältä on muuten ylhäältä ja alhaalta, että joutunut portinkin siniseltä ja keskeltä on jo lähes romahtamispisteessä. Kun näistä johtaa... Haluan mitään suosikkia, kumpi voittaa. Vahvasti näyttää, että siniset veis ensimmäistä, mutta tähän totta kai voi kääntyä ihan missä vaiheessa vaan. Hyi, ne punaiset lähtee nyt. Nyt tulee hyvässä gruupissa. Kyllä punaiset on dominoinut tämän matsin. Jep. Se tuli kun Movi meni 3. Pysty sen kääntämään. Nyt on vähän hajaantunut porukkakin tosta. Niin Diablo on katsottu tota ottamas alhaan tota. Sai niin, että ei ole peliä onkaan. Lottinen vahingosbossi, nyt ottaa sitä oikeesti. Mielenkiintoinen valinta. Tässä vaiheessa. No kyllä siinä muuten saa aikaiseksi jotain, kun ne on portin tuhonnut tuolta vahalta, niin se pääsee puskeen suoraan tuonne tornien luo. Keskellä on tappelu hiilereiden kesken. Kannustan sinisiä, koska ne tarvitsee moraalista boostia, niin minäkin. Valstarin lens. Se tää lens aika hyvin tänne, että heitti toi monsteri sen sivulle. Muuten kuollu. Jenny työntää tota kalasimia aika pois. Ilkeä toi Jenny. On. Sieltä paukas. Reinori puolustaa tätä bossia yksin. Kuollahan on. Molemmilta puolin on kuollu. Nyt toi Diablo reissas. Ylhäällä on näitä puskeekin. Itseasiassa kivasti expaa. Punaisilla on talenttietu tällä hetkellä. Joo. Tosin on... Nyt on Diablo ja Reinori tulos takaisin, niin niillä on ylivoima. Ja jos se nyt punaisesti tulee perääntyä, niin niistä tulee ilmasta lihaa. Oi, hyvin veti pannoton. Hyvin käytti jo. Joo, tossa oli niinku... Muradin oli niin kuolemassa. Kyllä tulee vasta päälle, kämpi. Nyt kyllä käy. Kato, sieltä meni kolme hengen maavisen. Nyt oli hieno. Ei näkyä ollut Diabla uuttiin sen päällä. On makkee kombo sen. Vähän sinisillä vähän vaikee paikka tapella. No tornin alla tossa. Oo, se on huono, ne hidastaa niitä. Joo. Ottaa lisää lomaa. Ne joutuu perääntymään. Jep. Ja kovin turunen paikka tappella. Valstaili tuli, kato se heitti ne sivulle. Sieltä pamahti.
Saanko ne Diablon vielä sitten? Joo, sieltä se puto. Joo. Koktaili vaan naamaa. Mitä tulee enemmänkin? Kuumita se. Siinä oli hyvä se mavi, mut sitten niinku, joo, ne vähän niinku... Kattoo niitä damage-tilastoja, Leaming eniten 28 000 ja Greymeli 26 ja Alsta 24 000. Kaikki ne assassinit on tehnyt ihan kiitettävästi lämää. Niin, ne on pelannut ihan hyvin punaisilta. Panda-tiimi on ihan hyvä. Hyvässä ja massiin suhteen. Vasemman puolen taas niin sinisellä tiimillä. Niillä on vähän enemmän vajausta lämään suhteen. Silloin vaikka sitä Sakara tehnyt 29 000. Huomaakin, Reinori on tarkoitettu ekana ja se on niinku 9000 vaan tullut lämään tehty. Kun 4 kertaa. Se kertoo paljonkin, että joo, et se ei oo sanonut mitään aikaiseksi. Joo, totta. Katsotaan, ottaako tässä vaiheessa yleensä tässä mopissa, niin on se yritys se, että alas Raini ja bossi samalla. Niin, se on ainakin meidän taktiikka ollut. Mutta joo, se on ainakin bossi, meidän taktiikka. Bossi ei vielä spawnaa 2 minuuttia, niin ei pysty saamaan sitä. Eikö niin joo, niin ei voi nyt ottaa sitä. Joo, totta. Nyt kun katsotaan tästä talentteja, niin täällä on tätä runnin faili level 13, niin 16 konsereittit tulee sitten. Sieltä posahti taas joku rakennus. No, prinkkipuili. Leamingille. On peruspuili punkilla ja... Joo, ei tää oikeastaan. Mitä sä vois sanoa? Hiilille ottanut level 13 Hinterin Vinci. Blindia rakentanut paljon. Aika röyhkeästi noi punaiset yrittää puskea tuota ylhäältä. Sieltä avikin meni yks, ne murrahti. Joo. Saanko ne työnnettyä sinne alueelle ja... Mihin se katos? Se pitäis karkkia. Kuka se muuten oli siinä? Ja ne yritti kyllä työntää jotain, mutta se taas karkki. Joo. Niin toi Reynorikin on puolinut tota... tohonhan... kuuhu useamman talentin. Hamstring sotti ja double barreletti. Totas, lähtääks sen vielä haastamaan tonne? Sen ei ottanu tuot suhti Hania. Nyt vaan punaiset vähän splitaanoja sinne, sit pysyy kasas. Deep Zero oli aika lovia tällä jätti. Sieltä... Joo. Sieltä pamahti kyllä Diablo ulti, mutta se sitten tuli. Joo, hyvin tuli se Diablo ulti, mutta ei niinku, ei millään riittänyt. Ei ollut Zeni tuossa fightissa niinku... Ja se on kovin koordinoitua nyt niitä ultia. Ja se valstaa niin ulti aika hyvä, se pystyy heittämään pois sieltä alueelta. Ja niin lähti tuosta fightista kokonaan pois silloin alku. Niinpä, mitä se Jyki oikein teki? Nyt lähtee bossia johonkin, mutta... Toinen bossi, vai monesko bossi tää on? Niin toinen. Tää nyt menee koko kiipi. Hyppääkö Zenin sisään? Hyppää. Joo, se mutta saaks otettu, se on tiukkaa vääntö. Ai. Ei millään yksi. Ei millään. Hyvä yritys oli kuitenkin. Hyvä yritys, Vertti. Thumbs up. Jykeen vika. No joo, tottakai nyt pitää yrittääkin. Ei siinä mitään. Mikä toi meidän ennosta Chakaraista aikaisempaa taistelua, jos Jyke perääntyi aikaisemmin pois. Niin se kyllä pitäis nyt varoillaan tässä. Jos ne saa vaipattu useamman tyypin, niin se voi olla GG. Tätä posahti jo. Reinori taas vaihtias. Hyvin hiilta, kato haunasta se helttiä. Niillä on niin suuri leveliero tässä, 4 leveliä eroa. Tulee niin kovaa lämää tuolta. Vanda selvis. Joo, kato. Tuleeko se mosa tapehtua se? Ei se, jopa se karku. Noille kummatkin niinku niin low heltellä. Eikä sillä ollut kuin joku yks heltti enää vittu jäljellä. Ja se bossi vielä menee. Siellä on 2 kiippiä paskana. Vieläks sinisillä on mahdollisuus? Näyttääkö aika huonolta? Kore ei mene vielä rikki tuosta slainista. Ei mene, mutta kiippi
saattaa mennä. Ei se kyllä varmaan yksinelty. Riittäisikö se? Siellä on katoa vielä tuollainen tykkitorni ja velli tossa. Pakkohan niitten nyt on yrittää. On joo, ei voi. Se on vaan sitä, kun ne vipee, niin ne on siinä sitten. Kato, ne saa puskettua ne pois. Ai, nyt tuli paha aura. Ai, joo. Liimingi. Nyt ne saa tunnettua kuitenkin, kun saa tapettua vaalasta, niin siitä. Ja hyvin sai mavinkin hallittua kaksi henkilöä. Sieltä. Ne saa muutenkin mitään, ne saa käännettyä tämän saa. Joo. Siellä on siellä on... Paitsi hauras. Joo, siellä on depsit vielä jäljellä, se on se saa ongelma. Joo. Taisko se napattuu se haura? Ei vitsi, miten hyvin tuo haurus veti to. Se kato liimingi on koko ajan puskassa ampumassa siellä, niin se on. Joo. Niin tässä on liimingi yhtä aikaisemmin fokussa ja hauras myös. Ne saa nyt vahvasti puskettu, saisko ne endattu jopa. Vahva pusku Forelle on. Muistatko viime matsista haurus pelas? Haurus on pelannut ihan järkyttävän hyvin mun mielestä. Se oli viime matsissakin tosi paljon eri äijällä. Mä muistin, kellä se pelasi viime matsissa, se pelasi ihan vituu hyvin. Se oli siinä. GG. Ensimmäinen matsi meni pandoille. Ensimmäinen meni niin. Elikkä Trunken Pandas johtaa 1-0. 1-0, 1-0. Papit on siis vastassa. Sen sitä saa kun pikkaa kaksi pandaa. Huonosti kävi. Ei tuota toi Reino, niin se on tehty paljon mitään elämää, että se koko ajan pamahti siellä. Joo. 7 kuolemaa sillä. Ei toi Lili pystynyt pitää hengissä tiimiä. Pitäisikö mun käydä kysyä, että kumpi niistä taas tekee sen? Käy vaan kysymys. Raft, joo. Laitetaanpas taas musiikkia päälle.
hirveen ruikut vaan jää kuulua. Niin oli, mä lähin karkuun äkkiä. No tossa on teille tuossa. Joo. Kiitos. Jees. Joo, elikkäs mä pipännejä taas luvassa. Nyt ollaan finaalissa. Tällä hetkellä Trunkken Pandas johtaa 1-0 hintavaa pappeja vastaan. Ja näköjään vahingossa laittu ton mappi. Ja mitä laittaa? Niin laittavat, ne pännii tuota mappaa. Onkohan se on se linkki päällä siinä? Mä laitoin tän näkyviä, että sen tää. Joo, se on Infernal Rise, mitä ne pelaa sitten. Se on jo valittu. Jaa. Ja sitten kolmas mappi on sitten Mainz. Ihan by the way. Häh? Joo. Niin jos tulee tasoihin vaan. Eihän se muuten... Kyllä. Muuten me. Hän nyt koko ajan tää Mainzin jankkaa. Joo, elikkä tota, mä kävin tiimien kanssa sopimassa semmoisen homman, että jos Pumax ei. Tää, joka... Tää. Jos menee 1-1 tilanteessa, niin Mainz mappi on ja kaikki hyväksy sen. No hyvin. Mä en hyväksy. Okei, mut sillä ehdolla, että... Bonusrondi jo. Se mappi sitten. Mm-hmm. Ei niin, tietenkään. Me mennään siihen, niin tietenkään ei oo porsonallista se. Tätä sitten voitte vetää jatkot erikseen sitten. Jos haluu vielä katsojista jotkut pelata sitten hotsia tämän lähetyksen jälkeen. Niin. Mut kyllähän, no periaatteessahan meillä ainahan kuuluu olla se porsonallista se mainitsi, eiks niin? Joo. No periaatteessa, eiks niin? Ei. No joo. Ei. Mä käyn nyt nopeasti siellä röökillä. Kummaks jatkut erikseen. Joita pitää jatkut katossa ja sitten pelaajan kesken. Okei, okay, bänniä. Käyn nyt tässä vaiheessa, joo. No Valstadi on otettu pois ja sitten rehkaudet. Tällä kertaa hintava papitsa ja liimikin. Henkilökohtainen mielipide on, että kyllä liimin ehkä hieman yliarvostettu hero, mutta kyllä toisaalta sen treitti on aika OP, jos saa teamfight ja se on kun tapettu, niin sit pystyy snowballa kyllä aika hyvin. Toisaalta kyllä Liimingin on aika safe distance siinä, että se on pystyy kaukalta iskeä niitä skillshottia. Tietenkään Liimingin nyt muuttei ehkä olemaan. Trunkken Pandat otti taas Tralli ja Diablo. Ekoina pikkeinä. Vahva duu. Molemmilla on hyvät ultit ja molemmat tekee tiimitaistelussa suhtkoht hyvää jälkeä. Ja onko nyt Arthas tulossa vaan? Ja sitten sieltä se Arthas tulee. Samoin myös Greymane. Täällä vaihtui muutama hero kyllä toisinpäin. Oikein varmaan pelaa Greymane tällä kertaa. Toisen päänit tulossa.
Siellä, että mietitään tarkkaan, mitä halutaan bännää. Kummallakaan ei ole vielä valittuna supprottia. Sieltä tulee Moranesma. Joo, Moranesma ennät. Vapel varaa kyllä vähän näyttää kuin Depsikin pois. No, otti kuitenkin karasini. Joo, viime edessä kyllä niillä on aika hyvä karasini. Tänään on täällä kertaa. Ja sitten palmien peluu. Siinä on kolme supporttia painettu pois, mielenkiintoista. Ja se kovin montaa supporttia näin jääkkeen sen valinnanvaraksi. Ja aina valittiin. Mikähän muu se tulee. Olisikohan nyt supportti? Utteri valittiin, joo. Todii. Joo. Infernal Strain sit tässä vaihteeks kyllä. Miten te muuten sopisitte tuon mappipikin suhteen, että kumpi tiimi sai valita vai? Se oli se mukaan mikä oli valittu se aikaisemmin. Jaa, okei. Okay. Mitkä sinne jäi sitten? Ai että on vahvat stunit. Punaisilla varsinkin. Ja Popit halus edelleen ottaa Lili. Se tulee jo mielenkiintoista. Joo. Hinta vielä Popilla tällä kertaa 3 frontlinea. Tää on 2 Warrioria. Tää on Greymeni periaatteessa. Siinä kovaa purustia ja mahtavat stunit. Greymenihän on niin tuonne hybridi kuitenkin. Kyllä laskee itse sen kyllä Melee-assassiniksi. Ja sain kuitenkin napattua Sagara. Punainen tiimi oli vähän siinä aikaisemmin tossa tokas bännin vaiheessa, olisiko ne bännänyt sen, mutta ne bännäs sittenkin muuhunkin. Aika kova tiimi kyllä pandoilla, kyllä sanon suoraan. Opelottaa kyllä tuolla. Joo, mutta kun miettii, että pappeilla niin on niillä aikamoinen stunimäärä. Kun sä mietit, jos niinkun Muradin laittaa ruutti. Ja Artas laittaa siihen vielä tai jommin kummin päin. Stun ja Ruuttin, en mä tiiä. Mä kyllä pelkeä enemmän kuin tätä. Mä sanon kyllä, että pandojen tiimi on kyllä aika vahva. Mennätkö, että nyt tulee niinku voittoja tässä? Mä sanoisin kyllä, että pandat vietä. Niillä on niin hyvä. Vanhat lass. Niillä on niin vitsi, niillä on niin paljon, että siis ainut juttu tässä on, mitä ne voi tehdä tai munata, on se, että ne pitää ne ultit väärin. Niillä on niin hyvä synergia mun mielestä. Sakara voi laittaa Mavi, Diablo vetää selkeä stunni, ja aina voi sen jälkeen tehdä lämää siihen. Sitä on aika hyvä, pandoilta erittäin hyvä pikit. Nyt jää nähtäväksi on ne toteutettua. Siellä tulee draftin perusteella pandoille. Atlas laittaa, että pakko kyllä osallistua seuraavaan turnaukseen. Toivottavasti pääset 2 viikon päästä on seuraava turnaus. Bam bang. Mä laitan sulle sekin. Saat ostettua sen koneen. Tappas peli näkyville. Noin. Finaalia pelataan ja round through two.
Niin, tämä voi olla ratkaiseva matsi pandoille. Niin, näin voi olla. Käydäänkö me kysymässä katsojilta mielipiteitä? No voi nämä kävästä vielä nopeasti. Käy vaan katsojien luon. Mennään. Mikä se kanava oli? Se on täällä alla. Täällä se on katsojat kanava. Okei, joo, Lili oli kyllä. Siitä varmaan mitäs olisi, katsojat on mieltä? Lili on tosi huono. Se on ihan turhaa. Koska niillä on Diablo ja Tralli. Niin Lilin ultimate on ihan no value. Sen kannattaisi melkein jopa mennä vitun Water Dragoniin. Kysy, Pandojen Chakara pelaaja vispas mulle. Sieltä, joko Diablon tai sitten Trallin käyttämään se jotain spelliä sitä kohtaan, niin onhan se siinä. Se on totta, joo. Se pystyy sillä viivyttämään sitä. Joo. Joku säästää spellin ihan vaan sitä varten. Että... Ollaanko tällä Pandojen puolella vai? Mutta toisaalta Lili on pelkästään se ulti, että... Okei, mä en oo. Mä en tiedä, ollaanko Pandojen puolella, mutta meillä tämmönen... Mä oon keskustelemaan ajatunut siihen, että pandat ovat ennakkosuosikkeja. Ahaa, elikkä... Okei. Elikkä silloin mä oon papit puolella. Peli näkyy alkaa. Pääsis mä mukaan siihen bonuspeliin, hei. Mäkin haluun pelata tonne. Me pelattiin se bonuspeli. Ei olla pelattu. Ei, kun me pelattiin jumbo-peliä, mä pelasin sen viikingeille. Se meni vielä paremmin. Bonuspeli on vielä tulossa sitten. Ahaa. Mutta ei mitään, jatkakaa spekulointia. Me poistutaan. Mitäs tää... muuta me tehtäis? Okei. Elikkä katsojat on pandojen puolella siis. Vahvasti pandojen puolella. Toi oli mun mielestä muuten hyvä niinku laittaa tommonen katsojatkin homma tonne. Pystyvät vähän Samat pelaajat pelaavat, tuskin tarvitsee sanoa tossa samoja. Nimiä täällä toistamiseen. Vai pitäisikö yes, kertoa? Otan. No, laitan näkyville vielä näetkin, kuka pelaa missäkin. Joo. No, mä nyt heitän tässä nyt aluksi, että punaisella tiimillä Greymane, Yuke, Uradin, Exe, Leeming, Joni Mammutti, Lili Sapau, Arthas, Sleep Zero. Viime turnauksessa Sleep Zerohan oli voittajatiimissä juurikin Arthasta. Arthaksella. Pelkkä Arthasta pelasi. Joo, pelkkä Arthasta pelasi. Saadaan nähdä nyt, saako se näytettyä nyt mahtinsa vielä tässä turnajassa. Sitten toisessa tiimissä Trallia pelaa Hauras, Jaina, Panda, Diablo, Lyriikka, Sakara, Stipemies ja Utteria Turpa. Katsotaan, tulee sitä pikkiä. Kaks on keskellä. Tänään jo paikataan tänä kesken. Kaks varruu keskellä. Vähän mielenkiintoinen jaottelu. Ihan napattiin ruutille Jaina, mutta Diablo sai hyvin tuupattua takaisin Arthaksen. Ja aina muuten ottanut heti Vintage Reachia. Aikoiko se rakentaa Sotkan buildia? Frostbolt-talentteja. Saa nähdä. Butteri kuitenkin otti Mana Regeniin. Samoin Lili. Ja aina, kun tää Leeming otti Astral Presence. Kumaksin suosikitalentti. Sai kyllä viime patchissa nerfiä. Muut on aika sama kaltaista. Regen Masteri Arthaksella. Ah, se kuolikin jo Traulla. Keskelläkin tapellaan. Urani ottaa lämään. Neljä keskellä täällä sinisillä. Joo, ne näköjään vielä Shrinea. Se on aktiivinen, mutta kukaan ei vielä käppää sitä. On se Yke vähän... lähtee aika rohkeasti tonne. Stipemies menikin jo tonne Shrinelle. Ei se aktivoinut sitä vielä. Tää on tappelu, että Diablo on aika yksin. Diablo varmaan tippuu tuolta. Joo, silleen. Saako ne toisenkin vielä pikattua sitten? Hyvin nyt... kyllä ottavit tuo
Sakaraan kyllä yksin tuolla syvällä. Rohkeasti vaan ottivat tota, ton tankin pois, ettei niinku... Arttas napattiin siitä välillä. Arttas tippui sinne, joo. Nyt saavat, punaiset saa paremman positiin tonne, ne pääsee joo keräille. Nythän ne vasta nappassa. Siniset on saatu ekan tapuun kyllä, mutta ei ne saanut hyödynnettyä sitä mitenkään. Jep. Jykeen nyt on aika ahtainen. Bodyblokki ei liimingi blokkaa sitä. Vaan puolellainen. Sitten joo tulee vähän enemmänkin ruumiita. Nää teistä ei pelattuna punaisilta. Vaikka niinku... Kuin... 20/40. Mitä niitä tapettiin? Arthas lähtikin puske kesken. Joo. Ensimmäinen menee punaisen. Kivinen tekee fiksusti, ottavat expaa. Arthas meni alas. Muradin lähtee sen kämppiä hakemaan. Se menee keskelle. Takaraket tuli keskelle. Ja on trallikin, että tää pikkaa muradi. Kummatkin tiimit näköjään ajattelee sille, että se ensimmäinen ei oo yhtään vörtti. Niin. Eli kantaa sen mennä vaan. No sehän kuitenkin tornit ja seinämän poistosta. Joo, Spampank, pistä vaan, mä laitan sekkejä sulle sinne postiin. Mut onneks Pumax lupas ostaa mulle kone. Vai mitä Pumax? Ei ees kannattaa saanut mitään. Laittakaa ihmiset donauksia. Subscribe ja kaikkia. Jax Greyman. Ei jäänyt kiinni kuitenkaan pahemmin. Rallike ottamas kämpi yksi. Mut niinku kaikki katsojat oli sitä mieltä, että niinku Pandas on vahvimmillaan. Mutta kuitenkin niin tota noin siniset sai sen ensimmäisen tikattua ja... Sain tikattua muradini, niin silloin hyppy luultavasti se. Eikö? No, joo, se tuli nykäs, puolin nykäs hyppy. Alhaalla on tralli yksin. Katsotaan nyt siniset pikattuu sitä. Katsotaan taas talentteja. Ne keskeltä yrittää vähän puskia. Ne on Arttaskin yritti mennä tuonne backlineen. Siellä on nyt vähän lovi toinenkin. Kuitenkin pelastu siinä. Takana puskee ylhäältä, saa tosen tykki tuonne tuhottu. Li Ming on ottanut vähän erilaista kuivia. Ja sieltä tulee kuole Sakara kodikku. Arthas on Destruction level 4, eli Booster Frost Modern Damage. Runetappi level 7, saa lisää helppiä. Tähän on pikattukin jo tuo. Kumpitaan Strain. Jaina on ottanut Envenomia. Ei aina, mutta Envenomia. Okay. Frostbitten. Niin muuten on. Seisikana, joo. Utteri ottanut tohon... Wave of Lightiin. Onks talenttia? Mistä on syystä Envenomi tähän mappiin? Varsinkin. Niin, sitä mäkinhän mietin. Olis parempi, jos vaan ottaa isompi range Blizzardiin. Yeah. Tai radius okay. Siis. Erangella radiosta. Sinistä sai napattua punisseri, mutta täällä puskee keskellä ja ylhänä kämpi. Nähdään uutta, miten ne pikkaa. Nää varmaan punaiset ajattelee, että tää punisseri tämäkään ei vielä tee mitään. Niin siniset ei tätä, ne meni lähti muualle. Joo. Puolustaa ne kämpit noilta muita alaneja täällä.
Niin olisi sinut se mahdollisuus saada tapettua jotain olisi tässä punaisistakin. No siis siinä vaiheessa se on helpoin tapa, kun se hyppää se punisarin joku kimppu. Niillä taisikin olla, oliko se niin, että punaiset sai nopeammin ultit, niin ne ei viittinyt kontestaa, niin ne ei... Nyt se saa tuota kämpikin varmaan viivettä vai. Ei kato, se puuttuu, se tuo tuhottuu. Ei, ei ne saa... Ne Diablo ei huomannut sitä, että se on yksi. Ei ollut vielä kuollut. Nyt ne sai kämpi, mutta kuolleeks on joku näistä punaisista. Siellä on Jyke tota Pandaa vasta. Hyvä Divine sieli. Mut Panda juoksee yksin tuolla kahta vastaan. Mut toisin taas, tää alempana käytäs toisinpäin, et siellä on taas... Melkein Lilikissa ja pataa siellä. Siellä oli vähän porukka hajaantunut kahteen osioon. Yks kahdesta, hyvä treitti. No oli se joo. Ja sai kuitenkin tapettua kaksi kuitenkin. Totta. Hirolle mä kun katsoo, niin... Täällä on... Kreimen veten 21 000 ja Liimin 16 000. Punaisilla taas. No siellä on Greimen ja Sakaara on niinku toppina, mitkä on tehty 15 000 ja 14 000 Jaina ja Tralli. Kyllä nyt Jykeä nyt kyllä ihan koukkuun ton. Joo. Joo, se oli yksin se. Joo. Nyt punainen saapi paremman, ihan selvän paremman map-kontrollin tässä. Tän näkee Expan suhteekin täällä on. Arpas. Joo, ja ne vois pelkeen tuon omaakin kämpiin hakee tosta noin. Vai meneekö ne haastaa vaan tonne? Ne käyttää hyödyksi tätä, kun se on kuollut, niin ne menee päälle. Ring of Frost kyllä meni hukkaan. Joo, meni ihan hukkaan meni toi. Tai ne kuitenkin pikattua Muradin ja Arthaskin meni mobiin. Jyke nyt on yksin tuolla, et siellä pääsisi karkuun, ei tätä päästä. Tätä pamahteli apokalypsiin, stunnia tuli kahteen. Ei näytä sinisellä kovin hyvältä. Ei. No siis ne jäi sinne 4-5. Se näkyy heti tuossa poikkissa. Panda jyrää. Levelin johto. Vielä ei kuitenkaan suurempia muutoksia. Alana puskee kämppi tuolta ja Panda puolustaa ylhäällä. Ja botta taimauttas raksaksi. Nyt no, se saa Liimingin aika pahat. Joo, jos Liimingin saa kehittyä aika hyvin lämään. Trallikkomat ja Diabokin näyttää räjähtävän, kun puutti osuu. Se tulee... Eikö se pamahda? Ei! Sieltä se kuoli. Ja nyt noinkin aika alana. Ja aina sai vähän iskettyä sivusta. Punisher muuten menee keskeltä täältä. Joo, kukaan ei näköjään niinku fokusaa niin siihen mitään. Ei se paljon kuin elämää, et se on siksi enemmän pelaajia kohdistuvaa aggressiota. Ja sillä väliin alana puskee vielä kaksi tällaista minionikämpiä. Mut näiden levelit menee. Kaksi minionia jo. Ei vielä pahahti oo eroa. Hyvin pikkeen ne saa vedetty Jyke taas pamahti siihen. Zoneen maava. Paras maava. Zoneen sillä. No joo. Valitettavasti katsojien kannalta ei tullut tuota... Muradinilla, niin
sillä tuli avatari, ei tullut sitä toista ulti, mitä toivotti. Heimeikkeri, voi harvin. Heimeikkeri, ne toivo siellä. Sieltä lähtee toinen vortti. Joo. Toinen vortti lähtee. Aika helposti sä oot otettua tu. No sä oisit Sakaran poimittua sieltä keskeltä. No kyllä se hyvin kuitenkin. No toisaalta nyt tuli Shrine tuohon, ne ei voi kontestaa. Nyt pitäis varmaan sinisti se 16 ottaa ennen kuin faihtaavat. Niin, se olisi hyvä. Punaisiakin on, just kun niillä on yks kuollu, niin ne välttää heti kutsu sinne tappeleen. Tuossa olisi tota alalaneja ja sitten keskilaneja. Tai no, keskilaneja ehkä vähän riski. Mut kato, punaiset lähti ottaen vastustajan kämpiin. Oho! Tuo on aika mielenkiintoinen veto. Oo, eikä sen kauan mekkiä. Ne antaa vaan ottaa tuon. Ehkä ne ajattelee, että se on niinku... Kato, siellä puskee kaksi tollasta poppamiestä, niin se on aika vahva. Ne puskee tuon viimeisen vortin pasen. Varmaan ajattelen, että ei tee tarpeeksi tuhoa toi punisteri. Ne kato, puskee täältä ylhäällä. Nyt joku saa kyllä nyt poimittua tuon punisterin, mutta niillä on vielä kaikki portit hengissä. Ne ei oltu tule puolusta, ne ei se hyöty tosta punisterista mitään. Ne lähti kuitenkin perääntyn, ne ottaa pelattus. Onks tää ihan viksu veto? Mut ei tuolla punisserillä sano mitään aikaiseksi taaskaan, et se on niinku... Jos ei nyt toi tapaa tuota Sakaraa sitten. No joo, ei sano mitään paljon aikaiseksi. Portti tuhoutu, se oli siinä. Kyllä toi punainen tiimi... Pandan tiimi sai aika hyvin aikaiseksi, vaikka ne oli tätä yksi kuollu. Tonne, no. Nyt näkee tätä. Nyt, ai. Voi, hyvin Sakaralla ensin. Sinne pamahti. Diablo ulti kyllä ei osunut keneenkään. Joo, lähti, tippuko Diablo vielä sitä? Joo, saivat hyvin. Joo, Diablo lähti. Nyt sai... Ei saan. Nyt sai kuitenkin lämää tehtyä sen verran noihin. Joo, näytti ihan, että olisi tippunut. Pamahtaa puoli ja toisen. No nyt se sieltä tippu. Jyke haluaa. Jyke vahvasti haluaa tappaa. Ei se voi mennä tuonne, kun se on tuolitse. Joo, no levelit nyt tuli tasa. Ne sai kuitenkin enemmän noin... papit otettua takaisin kiinni. Expass, et sain 4 tapettua. Onko täällä mitään kummosia? No, Jaina ei ottanutkaan Ice Blocki, vaan Ice Revenge ja siihen Norten Exposure. Lisää damakkeja puolella koolilla. Laittaa vulnerabuliin. Jännä niinku, tossakin Jainalla on sit niinku... Hirveen mielenkiintoinen puoli tuolla Jainalla kyllä. No, nyt on ne. On se vähän erilainen. Joo, no, kun mä niinku mietin, että... Ne tulee kyllä aika usein kyllä nää objektiivit tässä mapissa. Joo, tulee. Relentless leaderin. Joo, vähemmän CC:tä. No, blinkki kuuluu. Kreiminiä ja tota, Muradinia vastaan, niin yleensä Jainalla on ihan sen takia, että niillä tulee se freeze homma. Tosiaan talentti, että ne jääpi loukkuun niin sanotusti, mutta... Arttas ottanut Frostmourne Fields, että pystyy käyttää 2 kertaa. Application, se iskee sen D 2 kertaa. Damage. Toi damage määrä nyt täällä. Kreimeni 39 000, Liimin 39 000 ja 38 000 oikeastaan.
Ja Artasi 29 000. On tää lähinnät. Vastapuolella on kolmella hidolla 30 000. Oi. Näetkö nyt? Sieltä tuli Mavi, kasin tippa. Miten se splittasi liikka? Jyke oli siellä Mavissa. Se Jyke kuolee. Joo. Kato, sinne pelastaa. Tiimillisen pelastaa. Joo. Hän liikaa splittiin. Joo, se tuli heti ennen kuin tässä aloittaa se splittasi. No se sai kuitenkin tralli otettu. Ja kato, Muradin on ihan kuollut. Ei ylettynyt ihan. Toi sain nyt toi. Utherin skilli ei osu siihen. Liimingi pelasti tuon homman kokonaan. Niin se jäänyt, Liiming ei ottanut tota... Se on muuten toi blinkkipuuli, mut se ei ottanut sitä blinkki damakea. Se otti mieluummin seikkeri sen tilalle. Jyke feed. Paljonko on Jyke kuollut? Täällä on Jaina otti Volti sekä Sakara otti Volti. Lord of Terror otti. Ja Diablo otti ton lifesteali. Jyke on 6 kertaa delan. Kerkeekö sen sinne kämpille? Hyvin Muradin hyppäsi. Tää tapellaan nyt, se on 2. 3 vastaa 2. Frozen Punisher iskee ylhäältä. Puskee sen kanssa, saa, ne saa toisen portin alas. Näyttää se, että niinku sininen niinku se niinku hallinta nyt tällä hetkellä. Joo, niinku late game päin, niin ne on saanut tota paremmin kontrolloi. Totta. Se Lilikin on siellä... Liimingi, Liimingi. Liili ja Liimingi sanoo, että Lilikin tota saa, jos se saa vedettyä ultin, niin... Se pystyy hiilaan niin paljon, ja sitten sillä se on ottanut se... cooldown reductioninkin vaan. Ei ottanut, kun se otti Storm Shieldin. Oi, Chakara jäi kiinni. Divine Shieldin saattaa pelastaa se. Ei, no ei. Ei ja, ei ja. Se, mitä se... Se ei niinku juossu... läpi tosta. Aika hyvä tota toi. Nyt on vielä Diablo kuulee. Hyvä sintra, kun se tuli siihen ruuttas monta tyyppi. Sieltä syödään nyt vähän enemmänkin tota. Tää käy tätä peli. Tää endaus. Tää käy tätä peli nyt tässä late gameissa. On se jännä kyllä, eiks niin? On. Onko se nyt statsit vaan vaihtuu? Statsit nousee niin paljon tota jollain noilla hiroilla. Tai sitten ne kaikki on keksitty jonkun taktisen kuvion tota, että ne counteraa. Vitsi, hieno nousu. Kartaskin aika vahvampi leikkeissä. Joo, kyllä ne saa annettua. Näyttää siltä, että... Ei tuo kun mä uskalla sano. Joo, kyllä se menee. Siniset tietää näin. Hiitsi! Papit sai nyt tilanteen yksi. Hyvin pelaa. Tasaa. Et yksi tilanne nyt finaalissa. Seuraava ratkaiseva erä. Vitsi, hyvin pelattu. Nice. Katsojat, te olitte väärässä. Luotin pappeihin. Papeista ei tullu vielä marttyyriä. Pitääks mä nyt varmistaa se, että haluuks nyt oikeesti pelata sen? No me kysymään. Jyken strategiset viiraukset. Talentit. Näytätkö talentit meille? Me mietitään niitä. Talentit? Vielä. Joo. Tossa. Nice, thank you.
Elikkä Battlefield of Eternity on... Sitsä. Tässä on teille. Ja laita sitten valmiiksi se, että se on se Battlefield of Eternity. Joo, mä laitan sen manuaalisesti. No hyvä. Alright. Mitä helvetin, ne on valmiina jonka täällä? Näköjään. Joo, okei, se tuli nopeasti. Elikkä tämä ratkaiseva erä. Tilanne on siis 1-1. Toisessa erässä Drunken Pandas hävisivät hintaville papeille. Drunken Pandas vastaan hintavat papit. Hienoa, että meni kolmatta erä, kun ei viimeksi mennyt. Tuleeko hei Pumak Zukalpikkiin tässä? Se on aika mahtava. Se on aika mahtava. Rehkare bännätti ja liimin bännätti. No en yllättynyt oikeastaan. Se oikeastaan sanotaan näin, että kuitenkin se kummalla puolella liimin on ollut, niin se on aina vienyt peli. Joo, spinaalis. Näin siinä on vähän käynyt, mutta nyt tuli se liimingin bänni. Rehkarekin lähti. Elikkä mitä sieltä tulee, todennäköisesti voisi kuvitella, että Reiner ja Kael ja... Voi tulla autoa, ottaa palloakin. Teki olisi hyvä. Tuleeko jotain meleassa sinne? Nähdäänkö Illilläni niin uudestaan? Takaraan vierestä pikki. Green Jesus valittu. Sen kanssa tulee taas Diabloa, joo. Samaa kamaa. Tuleeko sitten Valstadion? Pannalta vai? Niin, ottakoon ne... Onhan tossa Jainakin vaihtoehtoja, mutta riippuu haluun ne painottaa. Siis minähän henkilökohtaisesti lähtisin semmosena tyrään niin kun... Kato, kyllä ne painottaa linjalla. Painottaa noita heroja, millä on vahvat ultit, kyllä ne pystyy asettaa taisteluja. Kyllä se, mäkin olisin, just ottaisin Valstadion tuohon. Kummalla Panda on pelannut koko finaali? Tai siis niinku turnauksen? Onko se vetänyt tuolla... Se on Damakella vetänyt mun mielestä enemmänkin kuin sillä Kaustilla, eiks niin? Sillä se yleensä pelaa. Niin. Muradin tuli se päälle. Kyllä näkyy vähän näissä pikeissä, että ei paljon muita supportteja arvostetakaan. Että ne niinku pikataan melkein loppuun sitten joku vaan. Ja onks meillä aina ollut Diabloja Murani? Niin Warrioresta. Niin, kun miettii. Niin, no, kyllä sitä Johannaakin on väliin näkyy, niin näissä peleissä on kyllä Muradi, niin ei ole aika paljon myös. Ja kyllä ne halusivat Karasimin pikkaa pois. Drunken Pandoissa on kuitenkin... Yksi hyvä Karasin pelaaja ainakin. Mut ne haluat Jykeltä pois, Kreimeen. Joo, se on ihan hyvä, koska se on todella vahva. Kreimeen aika vahva kyllä on. Joo, se on. Tämä on samaa mieltä, että se on vahva kyllä. Mut tuleeko sieltä esimerkiksi... Geniä? Niin, tuleeko taas Zeni? Sitä on kyllä nähty aika paljon tässä. Tässä mapissa kyllä niin sellainen tiimi on pärjää paremmin tuossa objektiveissa, jolla on enemmän depsiä. Niin... Depsitiimit yleensä voittaa ne, jos ne kontestaa niistä bosseista.
jos ne molemmat tuhoi toista immortaali, niin se kumman tiimissä enemmän depsiä voittaa sen. Lunara on jännä pitkä. Se on se poison ihan niin rasittava. On se kyllä, se iskee kyllä paljon. Se ei niinku single targettia makea kovin suuri sille. Enemmän se mikä levittää sitä ympärinsä. Right wing. Tämä on mielenkiintoinen. No joo, kyllä se niinku... Se pystyy... No kun se hiilaa niinku... Mitä haittaako se Bright Wingi niin paljon toi pois on? Niin se pystyy se pikkuhiljaa hiilaa pois sen, niin sen pitäis ajata. Totta. Kahelainen mappi kuitenkin Bright Wingit, onko se viksu valinta mitä sitä vaan? Ja niillä on muutenkin Valstadi, että mä en tiedä, niillä on mobiilit, tai ja Sagaraki, että ne olis kuitenkin pystyis niinku... Musta ehkä Valstadi olisi riittänyt tuossa liikkuvuudessa, että kun on laneilla, niin kerää sitä expoa, ja muutenkin tää on pieni mappi, niin mietitään vähän Brightwingin pikki, onko se hyvä? Mä joo. Onko se riittävä? Kato, niillä on nyt niinku, niillä on Brightwind ja Valstadi, niinku... Jossain toisessa mapissa ne olisi niin hyviä. Onko ne tässä hyviä, niin... Niin, mä en mietin samaa, että jos on isommassa mapissa. Onks ne niinku... Yleensä näkee vaan jomman niinku kumman tiimille, joku Brightwingin tai Valstadi, että näillä on nyt aikamoinen... Globaali hieroja molemmat kyllä. Joo, sitten nyt tuli Malfina tuossa. Niillä on heavy frontline kyllä noin papeilla, et Malfi toimii siinä hyvin. Käydäänkö sä kysy katsojille? No käydään tässä kiertää siellä. Ne kuitenkin laittaa sen kohta. Joo, mennään vaan. Toimii ihan hyvin sotatta. Turandeisen kaveriksi. No niin, mitä siellä nyt ollaan mieltä? No mikä toi on toi sun vapaa-aika kansio tuolla? Ja sitten toiseksi, missä on Google Translate päällä? Ei, tää on Copron näyttö, mikä menee. Translate on odotettu ihan vitun kauan sille. Joo, et se voi mikä sulla on tuolla kääntäjässä? Voitko sä näyttää sen tosta riippuun? Ei. Salaisuuksia täynnä. Se on täynnä salaisuuksia. German Midget Caporn. Ja sit on, kuka on sun kesätyö? En kommentoi. Tämmöset kysymykset meillä on tästä draftista tullut. Se ei liity mitenkään tähän asiaan. Nää on nää polttavimmat tällä hetkellä. Niin onks tuolla vapaa-aikakansi, jos jotain, mitä me ei haluta nähdä? Joo. Se on tosi paljon raakaa kama. Ihan vitu häirintyneellä tavalla me haluun kans nähdä se. Joo. Okei. Mut mitä te ootte mieltä, kumpi nyt viepi? Näytä vapaa-aikakansi, että me kerrotaan. Mä oon edelleen papien puolella. Niin mäkin oon ollut papien puolella lähtien draftin jälkeen. Näyttääks se papit paremmalta vai? No vaikka pandoilla on vähän oma komppinsa, kyllä mä oon siinä sillä puolella. No mut Brightwingillä tulee olemaan oikeesti ongelmia, hielien noin kaikki. PVhän on just hyvä lunaraavasta. Joo, sinällään, mut niillä on 3 lasikanuunaa. Sillä ei ole... Eiks pappien tiimi kuitenkin näytä vähän paremmalta tänne silmälle? Mun mielestä. Silmällä kyllä näet paremmalta. Niin, minunkin mielestä. Mutta niinku nähtiin viime pelistäkin. Mä oisin ennemminkin ottanut Moraleksen, koska sit lunara saa tehdä ihan ilmasta. Tehän olitte ihan vitulla viime gameissäkin, että... Ei Lunara voi, tai Morales voi ottaa Lunara vastaan. No, mutta pandat ei vaan pitänyt päätä kylmänä viime pelissä. Sen takia ne hävisi. Okei. Alright. Jatkakaa spekulointia. Aina. Joo, viimeistä viedään. Hmm. Mutta tiedetään tämän turnaisen voittajan. Jep.
Olis mennyt tehdä meille melkein käydä noiden pelaajienkin kanssa keskustelemasta, mikä niillä on fiilis. No joo. Mitä sä ite veikkaat? Mulla ei mitään hajokaa kumpi viepi. Joo, ehkä mä veikkaan pappeja. Niin mäkin vähän se. Siis jostain syystä mäkin vähän sen veikkaan niitä. Mä luulen kyllä, että toi Brightwing on aina pandalla heikko lenkki. Mä kärkeen käydä ihan pikaisesti röökillä. Okay. Pystyt sitä readyä painamaan. Jöke on piirannut niin antaamuksen, että papit ansaitsee voita. kummossa se Jöke oli itse asiassa edes. Niin se on pannaksessa. Joo, totta. Niinpä. Nyt jännitetään. Mä ainakin... Jees, ei se, yksi ei minuutti. Se on, ei se on pandoissa, on toisessa. Nopeissa se on. Joo, elikkäs. Sinisellä puolella pelaa papit ja oikealla punaisella tiimillä, elikkä panda-tiimillä. Pelaa sitten tuo oikealla. Eli, aloitetaan vaikka nyt oikeesta. Valstari pelaa panda, Turbo pelaa Brightwingia, Hauras pelaa Sagaraa, Stibemies pelaa Vallaa ja Murani pelaa Yrikkä. Toisella puolella taas Sabo pelaa Diabloa, Jani Mammut pelaa Trallia, Unara pelaa Sleepzera, Miksi pelaa Malfia ja Juki pelaa Arthasta. Jännä, Unara on vaihtanut vähän päikseen. Juki pelaa sittenkin Arthasta. Eli tämä on viimeinen matsi Best of Threeista. Tästä se ratkee, kummasta tulee mestari. Pandat jo väijyy täällä ala-alanella. Totta. Uhrin saapumista. Näyttää siltä, että Trallin Sakara jää ylälonelle keskenään mittelemään. Täältä napattiinkin Valla. Jyke on kyllä aika syvällä. Mitään ei kuitenkaan kuollut. Voiko jäi Diablo jää kiinni? Nyt jää kiinni jo. Saanko ne vastaavasti Valla? Ei. Sieltä jäi Loville pari tyyppi. Näkee kuinka vähäistä toi on toi Brightwingin hiili. Sillä väli ylälanella käydään kihelmöintiä tosta. Laneen tosta. Kuninkuudesta. Valstari ruutis. Jep, ja nyt jäi niinku... Lunaraki oli aika kiikistus äsken, et se teki vauhti. Se napattiin Muradin, mutta... Aika vahvasti punan lähti niinku päälle. Sieltä räjähti Diablo. Joo. Brightwingi laittoi siihen
polymorfin, niin sieltä saatiin tapahtua tässä. Taistelun näköjään kohdistu tässä sinisen immortalin luona. Tralli kuitenkin iskee täällä yksi. Toista koko maa. Arthaskin menis jeesaa sitä. Pitset tai pois, ne on ilkeä tuolla PV:llä. Oo, oh, tää näköjään Arthaskin sen tapahtuu tuon. Joo, aikana tietysti vetäis. Kolme tyyppiä yrittää puolustaa omaa immortaliinsa. Näyttää nyt siltä, että... Kyllä ne hyvin toi punainen tiimi, josta on tehty depsii tuohon kahdestaan tuohon toisella puolella. On pidetty tätä. Näyttäähän siltä, kun 5 vastaa 3 ei ole kovin suojelussa tilanne. Ei ne kuitenkaan saa napattua ketään. Tämä meni mulle tiukille tää. Sehän meni ihan 50-50. Joo, mä mietin vaan, että ihmettiin kuka sinne sitä kuollut tossa. Näytti ihan siltä, että näistä voi vaan tuolla jyrää. 5 vastaa 3 tilanne. Niin. Ja me ei paljon jäljiset tullut. Näköjään jakaantuvat 4 kummatkin alle ja... Joo, näköjään ne meni näin päin kuitenkin. Arvattaisi sokara yhdenä. Kyllä ne napattuu jonkun tuon. Siinä kyllä Diablonens vähän sivuu tosta. Lyriikkakin aika syvällä äsken. Saisko ne ottaa tosta voi velli alas? No saako sittenkään? Ei saa sitäkään. Ei sano Muradinin jatka. Ei. Vaikka niin heikolta näytti. Arttas voi ottaa aika paljon pataa sakalaa tai ylellä näin. Tästä on otettu talentteja. Alfi on ottanut Rampat Growe, nostaa hiiliin 10%. Ispiä, ja Moven Speed ja Radiusta. Tämä oli ottanut Envenomen. A hero has left the battle. Mitä, onko se joku nyt, kun lensi pihalle nyt? Tällä hetkellä niin... Niin näköjään tota ei tosiaan Sleep Zero ei ottanut Arthasta vaan Jyke otti Arthaksen. Niin se on vähän vaihdettu tota se pelaa nyt Lunaralla. Se meni Lunaralla meni toi. Valla ottanut vähän erillä Siponi Arrowi ja Vampiric Assault. Vähän jännä puoli sillä ei ottanut autoa että puoli kuitenkaan. VR Experience in Technical Difficulties. Tää on hyvä, kun tää tulee finaalia aika. Joo, tietenkin. Jaa, nyt se rupes näkymään normaali. Jes, jes. Ei se nyt kauan ehtinyt mennä pois actionia. Sylhän ei ketään alhaalla ottamassa. Siihen ehti immortali tuhoutuu. Ehti yksi tyyppi kuulla totta sen puolella. Kyllä näitä pellaan täällä. Raitvinkin teille sinne ja Valstalli vielä alavanilla. Valstalli näköjään käy basein kautta niin tulee mukaan. On tää niinku 4-5, että ei oo kovin suotuisa punaisena. Ja siinä on kato kaikki Valstalli luo. Selkeä. Se meni kyllä vähän liian pitkälle. Jep. Taktinen lento. Ei pystynyt paremmin hyödyntämään. Tästä on talenttipikkejä. Joku lintu lensi. Joku lintu lensi. Tuo oli aika hyvä. Flatwing on ottanut sieltä dustia. Mutaliskia. Ei tämä oikeastaan aika kummasta. No Thunderstrike on ottanut muradin, että se iskee yhteen targettiin, jos on suuri kolminkertaisen lämä.
Tätä kummempia. Katoo miten niinku menee nää levelet menee täysin tasan. Niin menee. Siniset on saanut yhdet torret enemmän. Lunaria ja Sakaraa tehnyt yhtä paljon lämää. Tos näkee Brightwing 33 000 hiilannu ja Malafi 51 000. Nyt varmaan tulee fakti tähän. Jääks se Buraden kiinni? Siintillä kun se meni vähän hutiin tossa. Niin mä en sukki henkeä. Siihen meni 2 tunnia tohon Muradin, mut kukaan ei hitannu sitä. Valla vähän puski ylät. Artaniksen ja tota Malafis tunit oli päällä, mut kukaan ei hitannu vaan sen yksinkertaisesti. Tästä tykkää ne kontestaan noista. Sinistä ainakin meni vaan hittaamaan, mutta... Kaikki tappelee tossa sinisen immortalin voi. Brightwingin kyllä ensin. Nyt oli hyvä. Aika hyvät ultikombot tossa. Joo, nyt oli nähty. Thundering ja Apokalypse osuu ihan täydellisesti. Buradenkin varmaan Putkesti. Kuolee tohon noin. Mä luulisin näin. Sakarankaan mä oon vielä paljon auttanut. Jeesa. Ehkä sitä kuusti jos kyllä tarvitaan vähän aikaisemmin kyllä. Että se vähän... Siinä ehti kuolla 2 sitten siihen tralli Diablo komboon. Joo, kyllä se nyt oli Jani mammutti ja veti sit trallilla aika nätisti. Ei ne kaikki mennykkään iskemään tonne Immortaliin. Ne jäi odottaa tuohon puolustusasentoon. Siniset saa kohta level 16. Kun ne haluu tosissaan tänne... Ei edes yritä teppätä. Ne haluu tosissaan tänne Immortalia. Kattoo näistä rakennuksia, nehän siniset on tuhoa nuo molemmat fortit. Meneekö ne tällä jo läpi? Mä luulet. Eikö ne lähti ylös kaikki? Oh, ne ei lähde Immortalin mukaan. Haluuko ne ottaa molemmat kiinni? Todennäköisesti. Kysymys on ollut, että riittääks se. Täällä on tornit vielä, et ei se sano, että ei se alempi tota millään. Tää on vähän hitaampi kuitenkin täältä, vetää aina turhaa aue täällä matkassa. Kyllä ne saa yläkiipin saa. No todennäköisemmin mitä ton alaa. Jää alatornit täältä, ettei ennen tosta kiippiä saa. Enemmän sen. Hyvä kausi. Thus ends my assault on hell. I must rest for a time. Mut edelleenkin tässä on semmoinen tilanne, että niinku kun seuraava tulee tuo Immortalin. Jos toi punainen voittaa sen, se menee ihan samalla tavalla läpi tonne Koreelle. Siinä on vielä Fortikin niillä, että siinä on vähän matkaa. Nyt Sakaran Mavi iski, osu 2 ja sillä välin pamahti jo Brightwingin puolelle. Ai 4, kaikkia 4 osu Apokalypse. Nyt näyttää erittäin pahalta. Vituun nätti. Ai. Nyt näyttää siltä, että sininen viimeistelee tän pelin. Niinpä. Kaikki jäi tohon Diablon ultiin. Niin, kaikki lojen. Kaikki jäi Diablon ultiin. Ja sitten vielä tuli siihen trallin toi. Sanoit, että on niin hyvä kompo tuon. Mikä voi mennä pieleen. Mut sieltä Lunara kuoli. Peri valla on niin kuollut dotteihin. Onks se oli siinä? Onks se siinä? Se on siinä. Meillä on nyt mestarit tiedossa. GG. Joo, se oli sitten siinä se turnajainen. Jep. Elikäs... Intavat papit voittivat finaalin.
Ketkä kaikki täällä oikein arvioi minua? Laitaanko me kaikki yhteen? Pahoittelut vielä teknisistä ongelmista. Tosin se johtui kyllä. Tällainen pieni ketjureaktio tuli tuon loppuun, että yksi sai disconnect ja sitten uit pukasi. Hippopopit. Hintavat popit. Pakan sanomasta tulee kaikki tänne. Hehehe. Hehehe. Noniin. Aaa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 
Onks tää se SSC? Onks tää se Heroes of the Storm? Oliko tää se? Noni. Vovi. Kaikki on lyöny. Jee, onnee kaikki. Mitäs kun meillä oli mielessä vähän sellainen, että me katsojat pelataan ja työkästää? Tuota. Minä ja tota Sleepy voi ja tota tulla. Onneksi olkoon. Ja onneksi olkoon nyt voittajille. Oliks tässä nyt kaikki? Sillä pieni laulu sillä onneksi nyt tuohon. No ei täällä ku 21, että ei oo 21 vaan, okei. Jäi sinne vielä muutama. Elikkä ensinnäkin niin... Hintavat papit. Hienolla nimellä. Hintavat papit. Onneksi olkoon voitosta. Vitun hyvin pelasitte. Hyvä onnea. Taistelitte voiton itsellenne. Joo, ne ekaat häviää vähän harjoittelua aina. Totta kai, totta kai. Niin, miten teillä itse asiassa meni se drafti? Minä pikkasin niitä huvikseni välillä. Te itse asiassa hävisitte ensimmäisen ottelun ja sitten te voitte pari... Joo, siinä ensimmäisen draftissa huomaat, että loppuaika, niin tuli vähän paniikki sinne. No kun okay. Me vaan sekoiltiin ne kaikki ajat, ei me mietitty jos mitään, me vaan huudettiin se jotain. Hei, kun meillä on semmonen pieni... Meillä on pieni ongelma, että kun toi pä-pää haluu pelata vaan paria hassua heroa, niin piti tapella, mitä me otetaan. Noniin, ei se haittaa.